Ja morjesta, tervetuloa taas uuden videon pariin. Tässä videossa mä koitan voittaa pelin Rankedis Unrealis vaan vihreillä aseilla. Tää oli hullu matsi, tässä tapahtui koko ajan jotain. Kattakaa ihmeessä videon loppuun, niin näette, että onnistuiko mä voittaa tämän pelin ja monta fragia mä sain. Mut sen pidemmittä puheitta, mennään suoraan videon pariin. Ja ihan nopea vielä, koodi tosiaan shoppiin, ilman tapa tukea meitsiä, paras tapa tukea meitsiä, ja kommentoikaa jotain tähän videoon, niin olette messissä 1000 V-Bucksin arvonnassa, eli jos teillä koodi tosiaan shopissa ja kommentoitte jotain tähän videoon, te voitte voittaa 1000 V-Bucksia, mutta nyt video. No niin, ollaan matsissa ja tosiaan vihreällä aseella pitäisi voittaa pelkästään, ei lentätä tässä ihan heti, mennään vaikka lavisiin, mä menen lavisiin. Mä oon tykkään lavista viime aikoina. Musta tuntuu, että tää vihreät aseet haaste ei pitäisi olla niin vaikea kuin esimerkiksi nipuhaaste, minkä mä tein viimeksi, mut kyllä tässäkin tulee ongelmia. Ainakin mä saan ottaa nyt kaikki aseita, niin mä pystyn fighttaa, ja vihreät aseet tippuu kuitenkin suhteellisen paljon, niin varmaan spawnistakin pitäisi saada jotain aseita, niin saadaan ehkä vähän enemmän tappojakin ja jotain actionia videoa, mut katsotaan, nyt tulee aika paljon jengiä tänne. Näkyykö vihreätä? Tossa on vihreä, ei oo ase. Se on kumman tossa, hei, nyt meillä on... Ase, saadaanko eka tappo? Kaveri on yksi HP. Eka tappo vihreän aseen haasteessa, saatiin heti toinen vihreä ase. Mitä täällä on meneillään? Tässä on kaksi äijää. Mikä tää on muu? Naps. Tuli äsken kotiin tää mun eka peli. Vähän tuntuu oudolta. Aimata ja rakentaa, mut... Meillä on kaksi fragia. Otetaan vähän. Ei otetakaan. Mä oon kuollut. En ookaan. En ookaan vielä kuollu. Tää peli mun medali. Jos tappo ton äijän. Mulla on nolla raksaa, mutta tässä päästä jotenkin karkoon tässä tilanteessa. Jotain riskejä, jotain riskejä, jotain riskejä. Tässä talossa varmaan jengi on. Ikkunasta sisään. Päästä mut ikkunasta sisään. No ikkunat lagaa aina. Tästä. Mua ampua. Onko ketään karkua? Tossa on äijä. Miks tossakin on äijä? Onks täällä ollut joku? Ei. Mä oon vähän kuistel, tää on mun eka peli. Ei ku on tässä käynyt. Onks mun muuta? Ei, toistaiseks ollaan vaan vihreässä aseessa. Hyvä. Tää koko ajan muistaa, kun nää haasteet vaihtuu, niin sitten... tässä on myös haasteet, pitää aina muistaa, mitä saa ottaa. Normin pelissähän mä nyt otan ihan miettinyt kaikkea, mutta tässä pitää olla vaan vihreitä aseita. Ei, mä en nyt, mulla ei oikeesti mitään valtuuksia tapella kenenkään. 30 puuta ja ei haulikkoa ja toi ei ampuu mua. Sillä taisi olla jotain impulseja tai jotain, millä se kyllä jahtaa. Please, olla tappeleen jonkun kanssa. Medori. Ei medori, mut haulikko ja impulseja. Ja barrelei, okei, okay, nice. Tää oli hyvä kohta, tää oli tärkeä kohta meille. Ai että tuntuu hyvältä pelata videolla haulikolla, tätä ei oo hetkeä ollut. Hakataan nyt raksaa, sit etsitään meille fullit. Ja sit lähdetään vähän virittelemään tappelua. Tosiaan viime video oli se pelkkä snipuhaaste, ja sä oot kattonut, niin käykää ihmeessä kattoo. Se oli vähän lähinnä istumista siis, mutta siinä kyllä sattui ja tapahtui muutenkin, mutta koitetaan saada tässä vähän enemmän tämmöstä tappelu-actioni. Mutta eka semmoitteet setit, että mä en kuole ihan ekalle niin pelkästään setteen toki, ja sit jos mä en saa pelaa, niin se on asia erikseen. Ei näitä varrelle, musta on näitä tullut lisää mappia, korjatkaa se on väärässä. Tuntuu, että näitä löytyy paljon. Se on ihan hyvä juttu, mä tykkään varrelleista paljon. Ne ei niinku OP, mutta sit se on hyvä kun... Löytää sieltä, kun on vähän huonompi tilanne.
Pystyykö näin pitkin menee? Pystyy. Tääkin on joku uusi lisä. Hauska. Hauska lisä. Vedetään pingin assuun. Vähän hörppyy novellista. Sieltä kalat messiin. Tää alkaa olemaan setit. Oli vähän läheltä piti tilanne tossa alussa. Selvittiin. Tuli joku tulee alta. Vai mopolta? Joku menee mopolta vaan. Mitä sama? Mä kyllä pelaan pumpolla ennemmin. Nyt lähetään tappaa jengi. Toivottavasti tappaa. Eikä kuolemaan. Mikäkö olisi mun tavoite? Mulla on aina joku tavoite. Mä en oo niitä oikein saanut vielä täyteen. Tai no haulikkohaastus, mun tavoite oli 10 tappaa. Mä sain 11 tappaa. Mutta en voittanut silloin peliä. Mutta ainakin voitto edelleenkin tavoitteena tässä haasteessa myös niinku kaikissa muissakin. Mut kyllä joku 5 fragin jos sais ainakin. Eli vielä 3. Musta tuntuu, että aika moni fightti saattaa päättyä siihen, että mua hakataan sulkuja, että mä joudun ottaa irti ja koittaa päänsä karkuun. Koska mitään 200 pumppia ei oo tulos täällä vihreällä haulikolla. Mutta katsotaan. Aika näyttää. Tässä on joku tappelu. Näyttää aika hyvin pelaajilta, mutta luotetaan, että mä oon parempi. Tai käy parempi tuuri tai jotain. Tossa hyppiä. Sitten siellä oli joku botti tossa. Toi botti touhua. Sitten toi botti heittää mulle. Mua häiritsee toi botti erittäin paljon. Siis toi botti on ärsyttävä. Tää tulee joku auto, me otetaan vähän irti. Operaatio, että mä saisin nipusta. Mitä vihu tekee? Se on 2 vihua. Tässä on toi botti. Sitten jos se on yhden saamalla, on ihan tarkoitus. Mä en tykkää tästä botista. Jos menee auto oli joku, ajoks toi botti toi? Eikö toi botti johtaa tota autoa, mutta onko se niinku sen omistaja? Mistä ton botin saa tietästä? Kommentoikaa, että tiedätte, mistä ton botin saa. Toi oli meidän oikeesti aika hyvä. Ei se tehny mun damagea, mutta se heitti koko ajan klingereen ja häiritsi silleen. Pudetään ääniin ja se ampumaan alhaalta, jos se voinut osua. Mä sinne vähän fightaa puolta toista vihua vastaan. Tää oli ihan rehti peikönä, mutta toisin mä voin tappaa sen siinä yhdessä kohtaa kyllä. Kun tota noin, kun mä saisin sen seinään rampin boksiin, mä vähän mokasin editin siihen, mutta ei voi mitään, jos saadaan seuraava tapettua. Ainakin ollaan hengissä. Se on positiivista. Ja 3 tappoakin on vielä ihan saatavissa. Endgameissa voisi saada, jos vika-ajan tappaa, niin ennestä mun ei tarvitsisi tappaa kuin 2. Oho, tää on annettu. Voisi sinänsä källää jonkun tämmöses, mut sit se on kuitenkin aika pieni todennäköisyys. Rankkeenis joku tulis tänne, vaikka on avaamattomat chestit, niin vähän on tylsä video, jos mä vaan istun jossain tornis. Tornis venaamassa ja sitten ei edes uske tänne. Koitetaan saada vähän actionia kuitenkin. Vaikka noi fightit ei päättyisi, niin ne ainakin tapahtuu. Jotain jännitystä. Aksa on ihan hyvin. Siis musta tuntuu, että rankkeissa on nykyään paljon vähemmän jengiä elossa. Oli siis nipuhaastassa kyllä movingit, mutta esim. Tos haulikkohaasteessa siinä oli niinku paljon enemmän jengiä elossa. Siellä oli oikeesti joku 8 liippuvia. Tässä on niinku enää 17. Katsotaan. Grapplerin mä haluaisin. Joku kommentoi viime video, että pelkästään grapplerillä voitto. Sehän ei oo mahdollista varmaan. Tai siis voihan siellä tehdä damagea ja en mä tiedä, voi kantaa jotain imppoja. Sehän on käytännössä ei aseita haaste. Mut siis mä lupasin, että jos viime videon tulee 1300 likeä, niin mä vedän ilman aseita, niin voin mä koittaa pelkällä grapplerillakin. Pelkällä grapplerilläkin, jos tähän videoon vaikka tulee 1500 likeä, mut se on, mä en oikein ole varma, että tarkoittaako pelkkä grapplerista sitä, että mä en saa oikeesti ottaa mitään muuta, paitsi sitten jotain hiiliä, että mä en saa esimerkiksi kantaa impua ja heittää niillä pois. Mutta katsotaan, hei,
tässä juoksi joku ja sitä avataan. Onko se äijä, joka... Ei, nää, tässä onkaan paikka. Nice. Niin vastaan päälle. Mies kolme. Mitä teet? Naps. Onko sieltä kalaa? Vihua vähän sekopää, mutta... Kolmas fragi saatu. Sata lootit tässä. Eikö se ole mitään vihreää mulle? Niin, heitetään tää pois. 90. 10. Onks mä formissa? Onks mä salaa formissa? Ai että jos toi ois ollu... Mä oon syystä 89 ja 104, sille jäi 5 HP. Itse ois ollu smooth, jos ois kuollut tohon haulikkoon. Haulikko kutiin, mut otetaan kyllä toikin fragin. Nyt on jo 4. Tässä menee jo 6 ja 4. Se on se, joka ampumaan aikaisemmin. Täällä on medaljonki. Pärsittämään sit sillä toi pirro hyvä SMG. Se istuu vaan haikis. Ärsyttävä vihdo. On paljon huonommat setit, mä en oikein voi puskea sua ja sitä pelata, mutta niin epärehtii kuin voi joku pelaa. Imppaaminen ei oo vörttiä, sen mä voin opettaa teille. Teet tapetaan vaan ilmaa. Tutkis joku näin. Tulee mun boksi. Mä en halua ehkä tapella tänkään. Tulee koko ajan jotain uutta jengiä. Mä oon vähän tarkkaan, mutta mä oon vähän nössänyt. Rataa fiksusta. Miks mun autot ei toimi? Mulla oli sama jossain pelissä. Toki ampuu mua. Tää nyt vähän, rauhoitetaan vähän tilanne. Tos sattuja tapahtui niin nyt. No ei rauhoiteta, kun joku jahtaa mua ihmisiä. Kaikki eka. Kaverilla on vähän nallampi, mutta... Mä oon aika mekaanisella tuulella. Nyt enää juoksi mua karkka, hei. Oh fuck. Teki Martos kyllä saatiin mua. 200! Ai että. Mä jäin vähän kattelee, saatoin joutua vähän piissariin. Mutta... Muksu, editit ei tee damage! 5 fragia, ai että. Ounaaks mä? Eko yritys. Voiko se ekalla yrityksellä? Mulla ei oo 5 fragia. Mä en missaille, mä teen hyviä edittejä. Koska oli vähän tyhmä toi puskeminen. Mä en ajatellut, että oli niin hyvä pelaa, kun mä tota noin... Mä editkorsista aika pahasti, se puski tyhmemmin aikaisemmin. Mutta ei saa aliarvioida vihui siltikään. Se teki aika hyvä feikkiboksi siitä, sai mun shotin, mutta... Sit full piissas, mutta... Editit ei tee damage! 200. Vanhan miehen aiemmin maksa. Täällä paittaa vissiin nääviä. Nää oli ihan hyviä pelaamia, tekeis mun mielen edestä. Mennään nyt vähän. Nää vähän kattele. 9 elos. 5 fragia meikö. Fragitavoite täynnä. Vielä voittotavoite täytyy. Se vetää tuon fissiin. Kolmikset vissiin. Hypis tänne päin. Toi se medaljonkin äijä vissiin, joka oli. Joka kai mä paittasin vähän aikaisemmin, niin toi tuli tuossa vielä. Joo, joo, se on toi sama äijä. Toi joka istuu vaan haitissa porassa. Mitä se tekee? Lähtääks se nyt karkuun? Se on tuolla uusi äijä. Mitä sä teet? Toi yksi istuu tuolla päällä tietenkin. Tiimaaks nää? Toi sama SMG se. Tässä on joku 3 äijää, mun loppuu hiilit. Ärsyttävää.
Mä lähden vähän karkoon. Mä halutaan kuitenkin voittaa tää peli. Hei, olisiko tässä myynnys vielä? No kurat. On, nice. Okei, tää oli tärkeä. Mä ruvetaan takaisin sille looteille, niille looteille, ketkä mä tapoin aikaisemmin. Mulla ei yhtäkään medaljonkin, se on vähän huono juttu. Mutta, jos me tapetaan vikavihu nopeasti, niin ei me tarvita medaljonkin. Tappotavoitehan on täynnä, sinänsä me tarvitse tähän videoon niin paljon actionia enää rakentaa, mutta... Kyllä tommoset pienet mähinä on aina ihan kiva olla. Aina ihan kiva olla silti. Onks tässä vielä raksaa mulle? No, aika vähän. Aika köyhästi. Pakataan raksaa, ettei loppu kesken. Aseet ei oo meidän vahvuus tässä. Tässä pelissä. Eli me tarvitaan raksaa. Mä ärsyttää toi äijä, joka vetää tuolla medaljongille SMGllä vaan ympyrää ja... Vaan oottelee ja hyppää jostain. Voi mitään. Mä saisin perikit ja puut mulle, niin se on ihan hyvä. Sitten mä voisin mennä taas vähän tappale. Mun lisäksi 7, jos 10 tappoa, se on aika kova, mutta pitäisi saada joku medaljonkin ja tapettu. Ja se, ne on yleensä hyviä pelaajia, niillä on parhaat setit ja mulla huonot setit. Niin mun pitää olla tosi paljon parempi pelaa kuin tän lobbyn silleen parhaat pelaajat, koska ne on uskaltanut ländää että parhaaseen paikkaan tai sitten tappanut jonkun, joka on uskaltanut ländää parhaaseen paikkaan. Niin varsinkin, no tää ei ole varmaan hyvä pelaa, tuolla on varmaan Peten haulikko ja sitten Fenesingin sen muija. Skari vai mikä se on? Skari se kai on se Silva-R. Nää jahtaa täällä. Mutta toi on kyllä huono pelaa, että oikeeta se jahtaa. Mutta tää on ihan hyvä pelaa, tää joka jahtaa. Se on se SMG. Jos on taisi se vähän selkeä, täällä on mennä yksi medaljonkin. Se kelpaisi. Se näkyy. Se ei oo alue. Ei, se on yksi HP. Miten se osuu mua noin isosti? Okei, mä hiilaan. Hyi, miten se ampuu mua maksimin tosta? Ja mäkin oon osuista 80 voittia sen Free Fire. Kumpi tappo kumman? Oh, vitsi, mä boksasin sen hienosti tohon, mut 80 voittia. Miten mulla on käynyt kahden vihun kaa tolleen, että mä boksaan sen, mut sit se haulikko sattii ihan riitä. Mulla taisi loppu skarista kuudit. Oh, sit pitää lataa sitä ihan tehty. Kumpi tässä nyt selvisi? Oliks se tää ei. En saanut korettua sitä. Mä sitten tekee. Sone on vähän kaukana. Mä en nyt rotaa. Toivottavasti tääkin ymmärtää rotaa. Meinaa muuten noin molemmat olleet kuolleet. Okei! Unlucky man! Siellä joku vetis niinku haastetta ja vetää näköjään muhunkin. Sotto. Paljon tää tikkaa kahta. Onks täs medarin? Ei oo. Se jää oottelemaan, nyt mä oon ehkä kuollut. Ei jäänyt, se jatkaa matkaa. Mennään vasemman kautta. 3 elos vaan. Se kun se ei missaa tuolla snipulla. Jos mä pääsen täältä ja vetän vaan medariin, niin mä luotan siihen, että mä selviin. Sitä, että Sone menee nopeelta. Apua. Ei, mä en kerkeä vetää medariin. Ei kerkeä, nykyäänhän tää vetää tälleen. Mut selviis mä siltikään alueella. 3 elos vaan. Toisella kaikki medali onkin, toisella 1 ja mulla 1. Menee tiukoille. Mulla on 500 metallia vaan ja mun pitää päästä Sonelleen. Riittääkö? Riittää mukaan. Joo, riittää HP. Raksa ei kovin paljon. Pikaksiko? Saisiko joku tämä seeri? Täällä on kaikki medaljon. Täällä on kaikki medaljon, miten mun medari meni taas. Nyt se sit antaa mun hiilaa. Raksaa tulee.
Musta hiili, nais. Onks se tai ei tuu autolla-alueella? Tällä voi ajaa, kiitos. Kiitos ja källialueella. Källialueella. Okei, okay, täs pelissä tapahtuu. Täs pelissä sattuu ja tapahtuu koko ajan. Täs meinas käydä. Tässä on meinannut käydä aika paljon. Nyt vähän raksaa tässä matkalla. Varotaan sitä megasnipaajaa, joka ei missaa kehenkään. Ampu sitä päähän, eli tossa on mua bodyin. Mennään sitä raksaamaan. Jos ne alkais fightaa, sit tulisin sieltä third partan. Sitten olisi mun eka voitto näissä haasteissa, mutta toisaalta tää on helpoin haaste tähän. Sitten tuonne tappeleeks noin. Ei vaan, tossa on se... Tossa on se dynamo, jolla on snipuu. Ja sit tuolla on se, jolla on paljon medaljonkejä. Ja badää. Näisikö se puuhu? Länne. Kaveri pelaa puukeissiä. Pakko arvasta. Tuolla se snipu, se ei oo missään. Mä oon heti jo huolesta tuolla lähellä. Näilläkään nyt voi ihan liikaa raksaa olla, ne on vetänyt tuolle ympyrää aika paljon. Koitan voittaa tän raksalla. Se on vähän huono, kun mun lähtötilanne on 2-0-1 raksat, mutta koitan saada hakattuja ja olla käyttämättä niin paljon. Ja jos noin alkais tappeleen. Vitsi kun... Rankedissa onpa helpompi pelata vähän stackimpia pelejä, kun nää kaikki pelaten tälleen suht hyvin, uskee koko ajan ja sit... Tällaisia tilanteita tulee, että kolme elos niin kun lähtee muuvinkin, niin tää on tosi tämmöstä... Vähän tuurista kiinni, mutta samalla saa miettiä tosi paljon, että ei tee yhdessä virhettä. Koska kun on kolme pelaajaa elos, niin sit se kumpi ei tappele, niin silloin on aina ihan kauhea etu. Niin sit, ja kukaan ei niinku kinda halua ajautua siihen, mutta kuitenkin pitäisi jotenkin edetä tässä, ja sit jollain sit ei enää riitä maltti. Nyt me vaan niinku kaikki juoksennellaan tässä, kukaan ei halua aloittaa fightia. Koska vaikka sä voitat sen, niin sun chanssit voittaa laskee tosi paljon. Tollakin on snippu. Mistä tollakin yhdistyy snippu? Okei, mä oon tässä alueen reunalla. Sillä on tässä. Ja tosiaan viime videon tuli aika paljon kommentteja, että mikki on hiljaisella, niin mä oon pahoillani, mun mikki on ihan surkeet. Jos se on kovemmalla, niin se ottaa mun koneen tuulettimen rätinä, niin mun on pakko pitää sitä tosi hiljaisella. Että ei kuulu semmonen kauhea rätinä. Niin sit se vähän vaikuttaa siihen, että mun oma ääni kuuluu vähän hiljempaa, mutta ainakin äänenlaatu ei oo ihan surkea, vaikka ei tääkään todellakaan hyvä oo. Mutta mun seuraavana ostoslistalla on uusi mikki. Okei, nyt tollon etu, se sai zonen. Okei, se rotaan, mäkin rotaan. Vitsi. Vitsi mitä pelaamista. Okei, holdataan yhdessä toi äijä. Mistä se snipailee? Toi menee alueelle. Nyt ollaan etu. Sitten tässä koko ajan vaihtelee, että kello on etu, mutta mulla sitä ei ole. Nyt toi äijä haluu holdaa, mutta... Tää raksaa. Nyt toi chillaa, toi dynamo chillaa, koska tää äijä päätti nyt jäädä. Nyt mä hyödynnän sitä, että tota... Slaida rännätää. Ei, mä en päässyt tuossa slaidaa. Nyt mä pääsin. Mulla on vähän etua. Ehkä. En mä kyllä tiiä. Nyt mä oon näitten välissä. Okei, mulla ei todellakaan oo etua. Tuolla loppuu raksata. Tuolla on ne kaikki medaljonit. 4-8, ja se ei oo alueella. Mut sillä on snipu, se haluu kyllä snipaa. Mä tiiän sen. Kaikki medaljongit. Se tos. Juokse! Okei. Okay. Tiedä mitä mä selvisin. Lataus. Se kun mä... Mun piti vielä katsoa, että mä en ottanut mitään niitä myyttisiä vahingossa. Mä saan sitä medaria siinä.
kuole. Nois! Mä missasin vielä pumpuun, kun se mänteles. Okei, tää oli hullu matsi. Tää oli hullu matsi, mutta me voitettiin. Ja vielä ekalla yrityksellä. Oliko 7 fragin voitto? Tavoitteeseen päästy. Kiitti, että katsoitte videon. Mitä seuraavaksi? Tykätkää, tilatkaa koodi tosiaan shoppi.